Pielisen kala on nurmislainen kalan täyssäilykkeitä tuottava yritys ja me on toimittu vuodesta 1994 lähtien. Tarina alkoi oikeastaan kalan purkittamisella omissa tiloissa kotona ja sitä se on sitten pikkuhiljaa laajentunut niin, että on tällä hetkellä 3500 neliötä hallipinta-alaa ja siellä tehdään monenlaisia suomalaisia kalasäilykkeitä. No, luonnonkalasäilyke on oikeastaan yrittäjän pitkäaikainen haave, että kun kalastuksessa jää aina tällaista niin sanottua sivutuotekalaa, joka on päässä särkikala, lahnaa, säynettä, särkeä, pasuria. Ja tämän sivutuotteen hyödyntäminen on ollut Suomenniemellä aika niin kuin huonossa kantimista ei saatu tehokkaasti purkkiin. Ja luonnonkalasäilyke on nyt näitä, eli saadaan se tavallaan kalastuksen sivutuotekalan hyödynnettyä täysmääräisesti, että se ei mene tuonne kankaalle tai minkin ruoaksi, vaan se tulee purkkiin ja se on oikein laadukasta ja hyvää kalaa. Että meidän mielestä ja maalaisjärkikin sanoo, että se on ihan järjetöntä, että suomalaiset syö kalaa, mikä on tuotu toiselta puolelle maapalloa ja pistetty purkkiin, kun meillä on järvet täynnä puhdasta kalaa. Hyvät ideat on aina yksinkertaisia. Se on oikeasti se tuote semmoinen, että purkki auki ja pastan päälle tai leivän päälle tai mihin tahansa muualle. Siitä on niin kuin mä oon saatu se osaksi arkiruokailua. No kyllä se Pielisen kalan kaikkien tuotteiden menestyksen taustalla on ollut oikeasti niin kuin korkealaatuiset raaka-aineet, laatu ja maku. Et siinä kaikessa yksinkertaisuudessaan.